No niin, hei ja morjesta vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Skoppi, ollaan taas ihanissa poreissa. Jos sä tykkäät kans poreista, niinku oikeesti jos sä tykkäät, niin droppaa likee tälle videolle, tilaa kanava, niin sä näet lisää Among Us ja muitakin videoita. Laita se ilmoituskello päälle, mikä on se tilanapiversio, laita kaikki ilmoitukset päälle. Ja tänään pelataan Among Us vähän Model Town of Us. Tällä hetkellä mä oon taas engineeri. Mä olin muutama matsi sitten kans engineeri. Mutta mitä tää engineer pystyy tehdä, se pystyy venttailla. En mä tiedä mitä järkeä siinä on, mutta mä pystyn venttailla, sen mä nyt tiedän. Ja kun mä pystyn venttailla, mä voin tehdä näitä täskejä samalla täällä näin, tällä näin nätisti, juu. Mä en pysty tappaan ketään. Mutta juttu on niinku se, että nyt mun pitää fiksaa. Mä fiksasin se, nonni, mä fiksasin sähköt, jes. Eli mä pystyn sekunnissa painamaan, että mä fiksaan, no näköjään, nyt mä tajun mikä toi on. Siellä se robo tulee, vitsi se on hidas, kyllä kun se on murhaaja, vitsi mä nauran oikeastaan. Älä sano robone, että sä oot se murhaaja. Kela jos se robone oikeesti, kato, hei joku lähti mun, no niin joku lähti mun jäseneksi. Jos sä oot liittyy mun kanavan jäseneksi, niin siinä tilanappin vieressä on liity. Nappi. Niin siellä mun descriptionissa, videon descriptionissa näkyy lisätietoa, mitä sit voi hyötyä. Ja tällä näin se on täysin vapaaehtoista, kenenkään ei ole pakko. Mut jos haluaa tukea mun toimintaa, niin saa ehdottomasti liittyä, jos haluaa. Kannattaa katsoa siellä lisätietoa on alhaalla. Ja täällä on kuollut joku. Jaa. Täällä on tota näin tehty semmonen aika raaka murha. Herttinen, mä katsoin äsken, että Roponen oli kuolleena. Mä näin Roposen jättiä, mutta toisikin koksi, kun ne on saman värisiä. Siis aika raaka. Aika raaka. Suihkuun murhattu ystävämme. Oho, onkin alasti tapettu sinne. Siis alasti. Ai. Ikävä. Ei ollut edes murha ja pyyhettäkään laittanut päälle. Siellähän oli vaan tinkemeen lisäksi Skoppi. Ei, siis se on siinä viereisessä, siinä missä on se kuva juttu. Siinä, missä voi oikeesti mennä suihkuun. Mutta Tinkehän lähti sinne. Sit mä ainakin äänestäisin Tinkeä. Koska mä näin ainakin Roposen äsken mun yläpuolella tossa... Joo, mä oon vähän hitaamman puoleeni kaveri. Roponen oli vaan ihan paniikissa, että älä vaan tapaamaan, kun mä ajattelin, kun teetkö sä kävelet niin hitaasti. Mä en pääse siitä murhapaikalta metri eteenpäin, kun menen kiinni. Ai niin, joo, totta, että sä pääsetkään. Niin sulla se varmaan onkin ihan sairaan vaikeeta, ei siitä varmaan tulisi yhtään mitään. Mut siis kuvittele, kun viime roundilla oli tosi nopea ja nyt sä oot niin hidas. Joo. Toi on kyllä aika paha, mutta no. Voi, äänestetäänkö me Tinkeä vai? No, mä oon näköjään epäilty, koska mä oon ollut siellä lähittävillä, mutta No, mutta mihin sä menit? No, mä oon nyt tällä hetkellä korjaa Regin kanssa sitä vasenta puolta. Mä lähdin siitä vaan suoraan käytävää ohi. Tai sinne vasemmalle. Näitkö kokkia siellä? No, en oo kyllä nähnyt. Et se on varmaan Taatukin äänestää mua. Älä nyt. No niin, oho. Hui. Tää on taktiikka. Mä veikkaan kans vähän, että taktiikka. Yrittää kääntää meidän pään. Joo, mä veikkaan kans, että se on vähän taktiikkaa nyt. Kyllä se näin. Kaa taktiikka. Kaikki on niin varmoja, että se oot sen. Me ollaan varmoja siitä, että peli loppuu nyt tähän. Sä oot ollut niin. Mä oon 100% varmoja. Ai jaha. Ei loppunut. Eli kun mä menen tänne näin, mä oon mennä nyt venttiin. Voitaan laittaa eka tolle Scopelle puku. Noin, puku laitetaan. Tässä on hieno kypärä, makeet lasit. Samat lasit, mitä mulki on, hei missä. Nyt laitetaan sille oikein hienot asusteet. Nyt venttaan tuonne toiselle puolelle, koska mä en jaksa mennä tosta noin. Nyt ollaan täällä ja taas fiksataan. Itse kun vois vaan venttailla tässä näin ihan niinku normaalisti, niin se olisi paljon kivempaa. Ei tarvitse stressata niinku yhtään mistään niin sanotusti. Siellä on taas nyt tuo juttu. Vois muuten venttailla muuten ihan joka suunta. Siellä on Roponen. Mä menen tästä tuonne vasemmalle. Nyt fiksaan sen tosta noin. Mä vielä fiksaan vaan. Käytinkö mä sen nyt vaan? Vai se nyt käyttää se. Mä ainakin fiksasin tuon. Mennään tuonne ylös. Mennään ylös, ylöspäin. Kohti ääretöntä ja sen yli. Let's go. Noniin. No, onneksi mä ainakin tein sen. Mä olin sen verran nopea onneksi. Se oli niinku muutamasta millisekunnista. Okei, elikkä mistä meillä on tää? Se on mennä venttiin ja sitten mennään tänne. Täällä on suihku tehty. Mennään taas suihku. Poreisiin. Mulla on täällä Among Us-ukkelin kanssa. Jos sä tykkäät heitä tästä Among Us-ukkelista, niin droppaa likee, tilaa kanava ja laita ilmoituskello päälle, niin sä et missaa yhtään mitään mun videoita. Kannattaa hei follaa mua tuolla Instagramissa, Snapissa ja TikTokissa.
Jos on tähän mun aktiivisiin striimeen, niin kannattaa follow mun Twitchissä, linkki kans siellä alhaalla. Kaikki löytyy, jos et tuu paikalle, niin sä ite missaat sitten ne striimit, et se on sitten vähän paho. Mut kumminkin, nähdään siellä. Ja tällä hetkellä nyt pappa tulee siinä, niin mä en jaksa mennä fiksaan nyt noita, mä kautta tehdä nyt noita tehtävät, jos mä voisin grindaa. Miten tää Roponen ees niinku kerkee tehdä nää tehtävät? Se on niin iso toi kaveri, niin sillä kestää varmaan 1 000 000 vuotta. Kuka ei näe mä tee tota. Mä menen tekemään täällä vaan näitä tehtäviä. Laitetaan vähän ryllää maa taaksepäin toi juttu. No niin, let's go. Nopee. No niin, that's complete. Kuka ei tee tota. Hetkonen, mä en oo täällä ikinä ollut. Tää on kans toinen tällainen tehtävä. No niin, perfect. Me hävittiin. Siis, kuinka kauan toi oikeesti niinku piippas ja kuka ei niinku tehnyt sitä? Se pippas kauan ja mä kiimetin, kuka ei tehnyt. Siis mä oon niinku Roposen kanssa ja mä vähän niinku chillaan tän silleen, et hetkonen, miksi kuka ei tee sitä? Mä vaan silleen, no, no miks sä oot mennyt tekee sitä? No en minä jaksanut, mä olisin mennä heittää tota wifi-laitetta tonne ulos. Kerro pakko kuka. Luulet sä, että mä pääsin sinne? Mä oon läski äijä, mä yritän juosta toi jotain yhden kilsan tunti nopeuteen. Oisit syönyt vähemmän makkaraperunoita. Kamperi oli hyvät tarjoukset oli siellä mähkät. No, mutta oisit tarjonnut mullekin, ois säästynyt puolet kaloreista. Oli kupon, ja sai 2 McFlurryä kaupan päälle. Miten sä et voinut mulle tarjota sitä yhtä? Mä söin ne ite. Mitä söit sä ite ne kaikki? Noi pakpaki oli siellä sähköillä. Eli jos me oltiin siellä sähköillä, niin se sain, jota me ei olla nähty missä. No mä näin sen tässä lopussa, mitä me tiedän, missä tarvitsen. Ketä me äänestetään? No niin, kertokaa nyt. No niin, ketä me äänestetään? Kertokaa. Mulla ei oo mitään haju. Eli siis mitä? Siis sä painoit sä vaan pakko nyt sitä nappia vai löysit ruumiin? Mä reportoin. No siis jos, okei, tää hälytyshän oli siis päällä. Me kaikki oltiin hälytyksen aikaa sähköllä, niin eihän täällä oo kuin Regi, joka ei ollut sähköllä meidänkaan hälytyksen aikaa. Niin. Ja jos tää Regi oli käynnissä ja se oli nähnyt Medden siellä, niin no kukaan meistä on varmaan edes käynnissä. No niin, sitten Regi vaan. No niin, niin. Ja Tinke äsken sanoi, että hän oli Regin kanssa ja Tinkehän oli yksi impo. Ouhuhuhu, 200 IQ, hyvä rapo. Aivan. Ja mä sain ainoa. No hei. No niin, ja se oli kekeisi, gigiisi. Voittu! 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 Rätettä! Voittu! Rätettä! Let's go! Mä oon vihdoinkin punainen! Siitä sait kokki, mit tuntuu, hä? Eli lähellä pitää olla. Selvä. Noni, selvä. Okei, elikkä mun pitäisi tappaa vaan ja ainoastaan niitä vihollisia, elikkä niitä murhaajia. Jos mä epäilen jotain, mutta ampuu se. Jos minä ammun vahingossa crewmatein, niin mä kuolen. Elikkä jos mä nyt ammun, joka on murhaaja, niin mä en kuole, vaan se murhaa ja itse kuolee. Koska näin se toimii. Heitetään tänne nämä. Tää on taas vähän paha, mutta kerää noin. Ei tarvinnutkaan kerää uudelleen, laitetaan takas paikoille nätisti. Sinne niin, menkää aseet, ihanat kuulijat aseet, niin. Ei teillä tehdä mitään vakavaa, ammutaan vaan muuta vaan. En mä tiedä mitä ammutaan, mutta toivottavasti ei mitään elävää. Hei, kato! Kumma mun pitäis ampua? Enten, telika, menten, isun, vapula, vissun. Nä. Kumman teistä pois pelistä box? Tässä mun se ampui. Ammuks sun? Pitäisikö mun ampua? Mä menin oikein klikkasin. Ei ollut vasen klikki. Oikein klikkasin. Noni. Pitäisikö mun ampua? Pitäisikö kumman mä ammun? Miks sä oot niin sus? Seuraaks on? Jos sä seuraa, mä ammun se. Noni. Ahaa, Petteri! Ei, se oli Petteri itse! No freaking way! Namiko on aika iso jättiläinen taas. Siis kokki otti sen putputtimen mun nenän eestä, ja sitten se toi sen mulle takasin! Mitä se mulle takasin? Tää on tota ensin siinä käytävällä, ja tota, mä oon nyt Regin kanssa juostu Scopin kanssa kolmistaan. Et missä välissä tässä on tapahtunut tappua? Onko pitoisin pahdellakään? Mä oon päässyt karkopeistää kotteihin. Tää ei ja ollut pallon joku 10 sekuntia sitten, se on mun ja sit mä kävin saunassa. Heti kun noin valot on niin pimeäsi yhtäkkiä, niin Inkel enää näkynytkään kokpitissa. Ja sit mä lähdin jatkaan armoreijan puolella, ei näkynyt skouppia ja sit... No sä oot kyllä ollut mukaan. Silloin on luultavasti reiki tai matka. Mua epäillään täällä. Mä en ole vaikea uskoa reikiä, mutta se voi olla tietty reikiäkin. En usko, että se on kokki.
Mä oon täällä taas. Voi vitsi, Petteri tappoi mut sitten. Voi vitsi, miten huono tuuri mulla kävi siinä. Ois pitänyt vaan sitten vaatapa jompikumpi siitä, mutta enpä nyt sitten onnistunut siinä ja kuolin sitten porutappomia. Miltä tuntuu, kun Petteri tappaa sinut sorkalla vetää se? Ei kivalta tunnu. Vetää noin kököt tuolta noin pois. Kato, ne checki menee vähän takas. Purrataan pois, nonny. Noni. Hyvä, hyvä. Niinku kuuluukin. Sitten vähän bensaa. Refuel station. Let's go. Mä oon snitchi. Ai, mä oon pake piiloo vai mitä tuossa? Ei niin. Mut mä tiedän mä nimpot. Okei. Spoilaat. Älkää menkö putputilla. Ja reversakko, koska se putputti ei tuu takaisin. Ei tuu se vaikuttaa. Mulla on käynyt silleen. Tää oli hyvä peli. Mulla oli maailman helpoimmasta hatkin meinaan. No ilmeisesti, jos on näin nopea tehtyä. Scopey on kuollut meidän porolle. Ja sit tää meni jättiläinen. Sit tää meni jättiläinen on tää toinen ilmasto. Joo. Mä oon nyt alussa aivan sairaasti, kun Namco on niin iso. Miten se voi tappaa ketään noin iso? Joo. Tässä ei ole mitään järkeä. Mä menin pakkaan luo sille katso, mikä olet. Tästä tulee mitään. Ja sitten toi näkymättömyys. Mä yritin sitä, että mä olisin tappanut Tinken näkymättömänä. Mut se aikajuttu meni just silleen, että mä en löytänyt Tinkeä enää. Nyt mä juoksin torkuun niin nopeasti kuin pääsen. Että saa mua kiinni. Mä oon täällä taas. Katsotaan, miten me voidaan refuelaa. Eli tätä isoa enkineä käydään katsoa, onks täällä mitään muuta. Tähän on kanssa kuin tällainen, mistä ei tarvi painaa nappia päälle. Mulla on nää kaksi täskiä. Tää on aika nopea tehtävä. Kiilotetaan aavena noin kullat ja rubiinit kaikki ihan täysin kiiltäväksi. Ja taas mä joudun taaksepäin. Nonni. No, joo. Piti vielä Time Lord laittaa joo. Siihen sitten. Mä menin enpäs löytynyt. Mä menin vissaan piiloon, löytää mut. Mikä se oli? Mikä oli? Oli olla jättiläisimpostor. Se oli ihan hirveä. Siis jättiläisimpostor ei voi olla todellista. Lover? Mikä on Lover? Stay alive with your love vector and win together. Okei, okay. No niin, kerrankin nyt näin päin. Suikussa odottelen sinua. Oi jumaa kautta, täällä sitä ollaan tehdä tässä. Oh my god, mä en kestä. Miks mä oon täällä yksin? Miks mä oon joku lover? Mä oon joku rakastaja. Miten voi olla mahdollista? Mä oon ihan sika nopee. Sitten mä rakastan mun tää vaktori. Ei mene mitään voittaa yhdessä, ei, älä sano, se on tollanen jättiläinen. Oi, että ei tästä tuu kesä. Mitä venttailee siinä? Tinke venttailee, mitä ihmet se venttailee, oh my god. Se sale, kattokaa nyt, se vaan venttailee tässä. Kukaan ei nähnyt mitään. Aikoiko se tappaa, mutta ei. Faktori, mä en käsitä. Mä menen ainakin äänestämään. Joku näkymätön tappoi Tinken mun eteen. Ihan aluksi, tai siis me oltiin suihkoilla, niin sitten mä pelkäsin Tinkeä, kun se jotenkin tuli kattoa suihkoille joo, mua. No. Sitten Scoopy oli siinä koko ajan, me oltiin niinku kolmesta ja sitten Tinke on insinööri, se venttäili tuossa mun ja Scoopin edessä kyllä. Ja sit, joo, se vaan venttäili, mä olin menossa Lapille. Joo. Kyllä, Scope lähti tosta jo aika päiviä sitten. Ja... Joo, mä näin sen tossa. Missä Nesia on tällä hetkellä? Miks tää näyttää, että mä oon suihkuun? Tuliks reverseä? Tuli. Joo. Ei se nyt ihan äsken. Joo, kyllä tein noin kansiot tossa. No saa sitä ennen teitä. Siis mä oon ollut tossa suihkuilla. Mä menin niinku ihan ekaan. Mä keräsin pyyhkeitä vähän. Sit mä menin hakkaa suihkuun. Sitten Tinke tuli siihen. Sit mä pelkäsin Tinkeä. Sit Scope tuli. Mä olin Scopeille silleen, että kato, että Tinke ei tapaa, mutta näköjään sit Tinke on kuollut. Mut sit mä niinku laitoin ne mun pyyhkeet. Sit mä tein rekord sillä mun kansiot. Mut se on hyvä, kun Joo. Se on hyvä, kun Scope on toi Flash ja mä olin sen vieressä kiattina, niin oli vähän nopeusero. Joo. Mikä on Flash? Onko se niinku se on tuplaspiidi. Super fast. Se on aika kiva, että mä voin kerrankin juosta noin nopeesti. Mut siis pystyykö porukka
voit saa toisiin, jos olette jossain tankua. Tää niinku kaato mun eteen näkymätön tankua. Mä pystyn... No, en Neddeen vouchaa, mutta sen puheet ainakin pitää paikkaansa. Mut missä Reki? Mut mä näin kyllä Neddeen, ettei se voi Neddeen olla, mutta... Mä oon... Ota, missä mä olin? Mä olin siellä Cargo Bayssä tekee sitä valttia. No Cargo Bayssä on ventti, mut siis kaikki on niinku yksinäs, okei. Okay. Mä voin sanoa, että Scope ei voinut tätä tappaa, muuta infoa mulle ei oo. Kerrankin näin. Joo. Joo, näköjään mulla on jotain lovereita. Mä oon vaan silleen juu. Sellaista. Modattu Among Us on kyllä ihan kiva pelaa. Voidaan niinku kokeilla. Tervetuloa Scopein ja Bobon kokkikerhoon. Tänään me tehdään oikein erikoishyvän makuisia hamppareita. Tää näyttää oikeesti aika perinteiseltä hampparilta, elikkä perus, sinne tulee yksi tämmönen sämpylä. Sitten me laitetaan ihan törkeästi sipulia, se sitä allekittiin kuin oikeasti sellainen hamppari, mitä me laitetaan. Eli ihan törkeästi sipulia. Ai että, siitä tuli hieno hamppari. Ah, tervetuloa hei meidän kokkikerhoon. Seuraavalla kerralla me tehdään kanasalaattia. Meillä on valmiiksi, tässä on salaatit, mutta meillä on burgerpihvit. Mutta me tykätään laittaa siihen myös sipulia. Onko se sun mielestä hullua, jos sä oot poreissa ja syöt kanasalaattia, niin... Joo. No joo. No se siitä kokkikerhosta. Jos sä näit, että mä nyt kuolin näin surullisesti, niin jätä tässä kohtaa likee. Ja jos sä haluat, niin käytä mun koodi scopeitemshop. Damn, mä kuolin. Miks mä aina kuolin? Sorry. Ei, toi oli se nappi. Mä mietin hetkiä, kun mä katsoin sitä, että hetkinen. Mikä tää on? Tässä kuolla. Ja Vaktorkin on kuolla. Molemmat täällä. Mulla pärisee. Vaktori koska... Niin. Mä oon laittamassa nettiä. Sitä tehtävää siellä missä ulkona, niin täällä kuuluu nyt hirveä meteli. Missä Nette on? Siis mä tulin tähän viipiin. Siis onks Nomikin siellä alhaalla? Yes. Siis mä juoksin keittiön läpi. Mä näin Scopein siellä. Joku tyyli ehkä 20 sekuntia sitten. Mut siis eiks meillä... Ollaanko me äänestetty ketään? Ei. Oh no. Scope oli tekemässä tyyli burger-tehtävää siinä pari siis juttuja. Mulle se on periaatteessa Nedde. Ei kun Nedde on siis safe, ei Nedde. Ai joo, mä en mieti. Regi tai Nami. Mä luotan, että Roponen ei olisi muuten nappia painoa. En kuulu mun mielestä tikkaa. Eikö se voi sanoa toi Nami tässä kohtaa, että se on snitchi? Ei mä painoin sitä pyörittää. Se voi olla impollakin. Mä oon kaikista niin nopeasti yrittänyt tehdä tehtäviä, kun vaan pystyn. Mutta mä oon niin nopea. Meidän on pakko äänestää. Voin nopea tehdä, please. Sen mä voin sanoa, että mä oon sheriffi. Mä voin sanoa. Aha. Sorropa. Mä oon sheriffi. Robo ei oo. Oho. Eli kokki on impostori. Se voi olla jester. Eli onks kokki impostori? Kokki teki ainakin suihkutehtävä, mä näin sen. Joo, mutta siis... No Robo voi olla... Ei, miksi Robo sä sanot tommosta? No nyt mä äänestän pakosti Roboa. Mä annan kokille. Siis... Kokki on epäilyt. No niin, voi jumankauta. Voi jumankauta. Se oli Regi, come on. Selviää tässä. Ai. No niin, nyt jos ei nyt ammu sitten tota niinku Regi, niin mä oikeesti suutun. Voi juman tsukke, ihan oikeesti. Mitä? Mitä? Kuollu kauan aikaa sitten. Mielenkiintoiseksi. Kiva olla tämmönen. Mä olin loveri Scopein kanssa. Se on Lassi ja mä oon Giantti. Siis miten sä kuolit siis? Mä tein, mitä me loveri? Me ei mitään voittaa. Sä kuolit, niin mä kuolen. Sydän suruja. Mitä? Siis niin jos mä kuolen, niin säkin kuolet. Kerrottiin, mikä rooli. Voi jumankautta. Niin, siis, ja me voitetaan sillä lailla, että toinen niistä lovereista voi olla Impo ja toinen Grymme. Mitä? Jepun siistiä. Ja me voidaan jutella keskenään chatissa, niin kun me ollaan elossa, niin mä voin kirjoittaa Scopeille niin chattiin, mutta mä en voi kirjoittaa, kun mulla on sitä accounttia. Hei, kuolleet. Joo. Hei, kuolleet näkee sitten teidän keskustelut. Joo, mä tiedän. Mutta mä en voi kirjoittaa, kun mulle ei toimi toivottavasti. Voi vitsi. Se ei toimi näiden roolien kanssa mulla, mutta näyttää muilla toimivan. Mä oon ite näyttänyt tehtävissä salaman nopeesti niinku. Kun mä oon siinä halunnut tietää, että onko Scope niinku Impo vai niinku crewmate. Niin. Ai niin. Mut kuka se oli se, joka tappoi sitten siinä välissä? Se oli Regi. Regi varmaan joo. Vitsi se tappoi mutkin siinä, vitsi mikä tonttu. Mä olin aika varma, että se on Regi, koska Regi osaa käyttää tuota näkymättömyysjuttuja ja Tinke ainakin, niin... Joo. Mä en ole vielä kertaakaan kuullut, että joku muu ei niinku käyttänyt sitä sillä kunnolla. Mä oon käyttänyt kerran, mä tapoin sut silleen. Mitä ihmettä? Mähän tapoin sut silleen. Mitä ihmettä? Mä olis toidotaan vaikee se näkymättömyysjuttu. Kuoli, ihan Roponen kuoli siis vai?
Mä otin kunnon riski, mä sille, okei, mä oon mut hei, sä voitit Roko. Niin näköjään, koska... Mut on, se, jos, nyt, jos ei nyt niinku toi kokki tapasta, niin... Ei voi olla todellista, miten... Miten sä et tappanut sitä? Ne oli neljä elosta ja yksi oli kuollut. Niin. Ei ollut elosta crewmateja. Te voitte sitten viidellä yhden, Renki tappoi yhden, niin sit siellä on elossa kaksi crewmateja plus Imbo. Niin, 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 mut missä toinen crewmate oli? Mä olin Voltissa, mä sain sen just valmiiksi. Niin, tsemppii kaikille. Elikkä mä oon engineer. Engineer. Mennä Gargo. Gargo. Gako. Mä oon ollut kyllä Gargossa kyllä. Gauhää birgi aikaa, mutta nyt me ollaan ja... Brut engineer. Tätä varten mä oon opiskellut 10 vuotta. Et mä saan tyhjentää vessoja. Nyt me ollaan kaikki samaan väriin siellä. Nyt tulee kuolema. Elikkä mä pystyn fiksaamaan sitten noi laitit ihan sikaan nopeesti. Elikkä mä nyt tolleen venttailen nopeesti. Mä meinasin just kans reporttaa Namikon ruumiin. Ei siis maailman paras! Meikä on admin pöydällä. Katon, että Valtista tulee kokpittiin ventistä. Mä menen venttiin ja tapaan seriffinä. Tää oli hyvä. Joo, tää oli ehkä maailman hienoin seriffi laukaisu minulle. Ai. Ei mitään, ei oli hienosti. Mutta hei, nyt jatkuu taas. Mut syy! Nyt mennään laittamaan aset takaisin kohteisiin, kunhan voinen kuolisi, täällä kun heitän roskiin. Ja tehdään taas hamppareita, tervetuloa meidän kokkikerhoon. Ei, Älä tapa. Apua, toi Regi yrittää tappaa mut. Mä menen sitten venttiin. Mä menen piiloon. Noniin, taas ollaan täällä kokkikerhossa. Tervetuloa Skopin kokkikerhoon. Täällä me ollaan Bobon kanssa. Bobo tulee moikkaamaan teitä vähän tuolla toisella ruudun puolella, mutta nyt laitetaan sämpylää ja ensimmäiseksi sitten laitetaan sen päälle, mikä toi nyt on, no en kerran nyt tehdä. No ainut joka tuli täältä missä kuoli tuoreeltaan on Regi. Regi, joo. Siis tosiaan seurasi mua aikaisuussisti. Nettekin oli tullut sieltä, mutta ne tuli sen verran ajoissa, että taisi olla jo ehtinyt tulla pois sieltä, kun mä näin kun Roponen kuoli. Siis mä tulin sieltä niinku oikealta. Niin sä tuit sieltä... Aha, sä tuit oikealta. No sit se on Regi, sen on pakko olla. No siis Regi ainakin seuras mua niin sussisti tuolla. Mä en voinut tehdä mun hamppareita rauhassa. mun pandani kanssa kauhean nälkä. Ai mitä tekee? Niin missä on ruumis? Missä ruumis oli siis siellä sähkösokkelossa? Kuka ei saanut vitalseja auki? Minä, mulla on tää vitsin Time Lordi ja mulla joo, kukaan tää joka kerta. Ei, mut sä et ei, saa. Time Lordi ei saa Time Lordi ei saa vitaa se. Koska ei pystyis muutenkin spekkaan kato sitä. Niin, koska joku kuolee ja sit Time Lordi. Jep. Mut mä myönnän, hei, mä klikkailin nimiä tossa ja se vahingossa äänesti. Ja siis, tää oli täysin vahinkoäänestys. Siis 100% vahinkoäänestys. Juu. Okei. Mutta oli oikeesti vahinko. Tää oli aivan harmillista. Harmillista, että oli seriffi vastassa. Isko, mä venttäsin vielä niinku takas. Mä venttäsin eka kokpitti Voltista, mä venttäsin sinne Viewing Deckille. Mä ajattelin, mä menen takas, koska toi kamo loppu. Mä haluan nähdä, ketä siinä oli. Niin joo. Mä olin niin surullinen nää mun exe-pelit ei oikein mene. Mun olisi pitänyt saa nyt skouppi ulos. Mä ajattelin, että se on maailman helpoin tehtävä. Ja sitten kun toi tappo tapahtui noin, niin sitten mä ajattelin, että no ehkä sitten... Niin, paras toi oli vielä, että skouppi oli vielä ensineer, että sä ois voinut venttailla. No niin, nopea. Mä venttailin tossa koko ajan. Mä en nähnyt skouppia missään. Mä olin nopea switchi. Let's go!